sitä, että et kyllä siinä tulee se tyypillinen piirre. Ja tosiaan uinti on sellainen tyypillinen, hiljainen, semmoinen vähän kyttäävä, sellainen rauhallinen. Et toki pakenee aika kovasti sitten, kun sitä menee häiritsevään, mutta jos katsot noissa vaikka ämpärissä niitä, niin ne hyvin paikallaan kyttää siinä. Ja sitten se on räjähtävä se lähtö. Mä kuulin, että aikuisen hauen lähtö olisi sulle 40 metriä sekunnissa. No joo, se saalistus perustuu sitten siihen nopeaan iskuun. Ja kyllä se näillä pienillä poikassa yhtä lailla havaittavissa. Et eihän ne koko aikaa hauet ei juin, ne on saaltaassakin paikallaan käytännössä. Ja sitten toki pakenee, kun sinne menee lähelle ja muuta. Kyllä niillä ne pakorefleksi on jo pienenä sitten talle. Tuo oli aika yllättävä.